Hetkinen, nyt meni jotain vikaa. Sampa 90 esittää. Mitä? Noin, nyt on paljon parempi. Rajoitukset jälleen kerran. Joni kertoi muuten aika hauska juttu, että silloin on niin kyrpä pallo. Mitä mä sanoin? Se puhut ihan sinun omista kassasta. Mitä? Joo. Vehkes. Mitä mä sanoin? Mä sanoin jo, että mä otan siitä osuman. No en sit yhtään ylemmäs voida sitä ampua. Ei vituran tuliski. Ei vittu. Älä oo joko enää mitään inhottavaa tää. Mä haluun vaan päässä maaliin ja mielellään saa sen DK-kolit. Kato tätä. Oh my god, mä onnistuin ekalla. Jää mä tonen taikureen. No niin, hyvä katsoma. Nyt tässä on tämmönen pieni erikoisempi homma, eli luvassa. Älä sinne mene, saatana. Nyt menet tonne mummelin luo taas. Ja tallennus. Laitetaan vähän ääntä, että saattaa kuulua tonne sinne kotikatsomoakin sitten. Koska niin, me ei enää jaksa tänä iltana tai yönä. Niin, kellohan nyt, on tasan yksi yönä. Niin nyt on luvassa tällainen, ootas, Reset Game. Tässä pelissä saa soundtesti. Jos teidän niin pelissä on kolme tallennusta ja mitä niistä ei saa niin poistaa, niin huonompi homma. Joten laitetaan vielä ääntä, että niin se varmasti kuuluu sit sinne, laitetaan sitten tonnekin, että meidän ääntä ei sit hirveet kuulu. Me vaan Jonikaan hölötellään tyyliin keskenään täällä taustalla. Voi me itseasiassa laittaa vähän tänne pikkipäin, jos kotikatsomo haluaa kuulla tätä, niin niin. Ja näpytätte vaan alas näppiä sit niin kauan, kunnes tulee music test. Tiistä. Mitäs täältä se? Ei tuo. Ei tuo. Nää on niinku ihan ihmeellis järjestyksessä. Näissä ei oo mitään logista. Ne ei oo niinku aakkosjärjestys tai sitten sille, että niin miten ne niinku esiintyy. Niin. Pelin kulkee. No niin, löytyyhän tää meidän lempipiisi tää. Ja sit tietenkin me keksimme mitä hölöttää. Ei todellakaan. Ja kun me jätiin ihalle tätä saatana musiikkia. Nyt täälleen löytyy tää music test. Sit muistaaks jos vielä näpyttiin tarpeeksi kauan alaspäin, niin täällä oli muistaaks semmonen kuin Jeez. Pystyi laittaa jotain huijauksia, mut mä en muista yhtäkään. Itse asiassa mä en ikinä edes kokeillut mitään tämmöistä. Mä muistaaks se Cranky ite kertoi tässä pelissä mulle jotenkin. Ja sitten mä kokeilin, kun vaan oliko se just tää music test, en muista, mutta kuitenkin sitä kun räkyyttiin vielä alemmas, sieltä tulee cheat-valikoima. Mutta mulla ei oo mitään hajoa, että mitä cheatteja tähän on. Joo, ei mullakaan. En oo kyllä vittu, en oo jaksanut katsoa netissä. Mitä hittoa mä niillä teen? Mä oon mennyt tän ainakin, no aika monta kertaa niinku täydellä läpikin. Että niin, mitä helvettiä me niillä cheateillä teen. Tämän päivän perussalla niitä kyllä olisi ehkä voinut tarvita. Hei, älä nyt sössytä. Meillä oli pari kertaa semmonen niinku niukka tilanne ja selvittiin helvetin hyvin niistä. No niin, joku life-koodi ehkä on ihan hyvä, mutta vähän jännitystä elämä. Niin. Se on ihan tylsää, jos olisi rajannut määrä elämää. Niin, oikeastaan jos laittaa life-koodi, se menee vissiin johonkin 50, kuten tossa DKC1. Siinä mä vielä tiiän sen, niin life-koodin, koska niinku se pitää tehdä samalla tavalla kuin just tää soundtest, et se ei oo silleen miten tässä tälleen fiksus, et sinne pitää niinku näpytellä jotain nappamia, sit se kuuluu semmonen jännä ääni, paina selekti ja sit sieltä tulee joku, paina selekti uudestaan vaihtuu johonkin toiseen ja sit sitä pyöritellään silleen. Aha. Silleen, et se ei oo yhtä fiksusti kuin tässä, mutta ihan niinku silleen hyvä menetelmä, siinäkin on just tää music test.
TKC 3 muistaakseni oli vielä fiksumpi kättä. Tai siis niinku vielä hieno, niinku hienompi music test valikoma. Oliko se silleen kun niin, siinä tallennuksen kohdalla, kun siinä pystyi laittaa, niin nää pyytteli LR se juttu. Miten se meni? LR jotain. En minä muista. En minäkään. Jotenkin silleen, että niitä kahta siellä ylällä piti nää pyytellä. Sit se kirjoitti lives, sit tuli 50 lives. Sit jos kirjoitti, oliko se music. Sit se meni sinne, just sinne music testiin, sound testiin sinne. Sit siellä vaan näkyy semmonen lista ylös ja alas, kun vaan se lasketa, niin. Joo. Joo, en meikä nyt tosiaan muista alkuun. Siitä on pitkä aika, kun me on viimeistä alkuun kunnolla näitä. Niin. Vanhoja kunnon pelejä. No meikäläinen katta nää näkee taas sulle tutuksu, niin. Aina kun on mahdollisuus saa joku toinen pelaaja, niin meikäläinen yleensä käyttää tilaisuuden hyväksi. Se on kyllä vielä sen Forsadin vielä semmonen, että niin lähteekö hän tomppa siihen messiin? En tii, saa nähdä. Se itekään tii. Jos ei, niin kyllä me se kahdessakin voi jo tehdä. Kyllähän tuo onnistuu. Tai en tiedä onnistuuko. Vai sitä kun? No se on kyllä ihan kiva, jos se tomppukin on sun mukana. Sitten olisi kyllä semmoista legendaa jo ilmoilla. Kaikki kolme päässä vauhtia. Niin. Tuntuu, että niin naurua riittää pelkästään tässä, kun kahdestaan hylötellään ja touhutaan. Yksi huumori mies vielä lisää, niin sitten on kyllä jo niin sairas menoa. Mietin, kun saatais neljäs pelaaja siellä Fosochi. No niin. Kukahan se voi olla? En tiedä. Kyllä meidän Eno. Se tulee, kun silläkin välillä lähtee sellaista tekstiä, siis voi vittu. Se on kyllä siis sitten, tää on semmonen huuliheikki kans, et ei mitään rajaa. Että tuo Fosochi on vielä arvotus, mut näinköhän mä sitä ihan lähiaikoina muutenkaan aloittaa, kun niin. No tätä yritetään hoitaa nyt alta pois niin paljon kuin mahdollista, ennen kuin Joni lähtee taas takas Jyväskylään. Ja sitten no. Tai siis niin me harjoiteltiin sitä. Kaikko niin. Ai niin joo. Niin harjoiteltiin, niin. Lörinnäksi. Niin se nauhoitus nyt meni lörinnäksi, mutta me sovittiin Jonin kanssa, että se oli harjoitus. Niin. Niin se me nyt niinku oikeastaan sitä aloitetaan, niin. No sitten kun meikäläinen yksi enää toimii täällä, niin sit se jatkuu taas Mega Man 3 ja sitten Yoshi Story. Sitten voi niinku alkaa miettiä näitä uusia. Tietysti Symphonies varmaan tulee pisin läpi peluun tähän ihan lähiaikoina, että niin. Ja sitten niin. Mites muuten, että niin. Ois sitä messis sitten, kun veetä Tales of 1 symfonia. Niin veetäkö Tales of 2 symfonia kans kahdesta? Kyllä me voi. Se on vähän parempi mulle, kun me sit ykkösestä hirveästi välittänyt silloin, kun ite kokeilin. Niin. Ja se tollaan kahdesta nyt palautin sen voimaan. Niin. Niin totta. Mun mielestä kyllä tossa ykkösessä on paljon parempi tarina. Niin siinähän tulee sulle yllätyksen vaikka mitä, sen kakkosenhän sä kerkisit tuolta läpi vissi. Joo. Et sehän on sulle sitten tuttu joo. No arvaa vaan muista, siitä on hetki aikaa kun mä sitten pelan. Ai joo. Ai kun onhan se joo. No se oli varmaan toissa joululla. Niin mulla taisi ollakin joo. Meidän jouluna täällä sen pari viikkoa. Jep. Ai niin jo, silloin. Kerkisin siinä välissä pelata sen läpi. Se on kyllä huomattavasti lyhyempi peli verrattuna ykkösen, kun mulla on mennyt, niin sen kun mä oon mennyt läpi, niin siinä meni yli 80 tuntia. Se on semmonen 80 tunnin pituinen peli oikeastaan. Joo. Jos tekee kaikki saikkuesti sun muussa. Mä teen ehkä yhden tai kaksi saikkuesti. Jaa. Olihan mulla aika monta semmoista mitä vittua tilannetta. Sit oli itse asiassa semmonenkin, että mä olin jättänyt sen päälle, mä olin itse tyyliin hypännyt tonne pihan puolelle vetämään syöpäkäärylettä. Niin. Sit siinä on kertynyt minuutteja lisää. Pari kertaa voin olla sille, mä oon käynyt syömässä, että on jäänyt päälle.
sitoudut silleen, että mun puhelin on Sony joutunut puhumaan jonkun vitu idiotin kanssa semmosen 6.5 sekuntia. Eikö 6.5 minuuttia, vittu mä. 6.5 minuuttia. Pitäisikö mennä nukkumaan? Joo, alkaa vaikuttaa siltä. Mutta joo, ensi kerralla jatkuu taas joskus yöllä, kun ollaan taas... tai siis illassa tänne johonkin yöpisteeseen, niin... Niin jatkuu taas silloin, kun me ollaan taas täydessä vireessä. Tosi täydessä vireessä. No eiks me oltu nyttenkin? Joo. Noniin, jep. Kuitenkin nyt homman nimi on se, että me mennään nukkumaan. Juu. Samppa ja Joni kiittää, se on moro. Moro.